uskon puhdistuksen muistopäivää. Tässä Jumalan palveluksessa tekstin lukijana on Eeli-Liisa Heikkinen, kanttorina Saara Eskola ja suntiona Urpo Heikkinen ja minä Pauli Kivioja saarnaan ja olen liturgi. On yhteinen Jumala, siunatkoon tämän Jumalan palveluksen. Thank you.
nyt aluksi tunnustamaan syntimme yhdessä. Synnin tunnustuskaavan 703 saroja. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, joka olet kärsivällinen ja pitkämielinen, ja annat armostasi anteeksi pahat teot, rikkomukset ja synnit. Me olemme tehneet syntiä, olleet jumalattomat ja rikkoneet sinun tahtoasi vastaan. Mutta älä muistele pahoja tekojamme, äläkä viivytä armahduksesi, sillä me olemme joutuneet hätään ja ahdinkoon syntiemme vuoksi. Auta meitä Jumala nimesi kunnian tähden, pelasta meidät ja anna kaikki syntimme anteeksi. Anna meille pyhää henkesi, joka arvo, että luopuisimme syntisestä elämässämme ja saisimme luonasi iankaikkisen elämän. Poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Kaikki valtias, armollinen Jumala on suuressa laupeudessaan armahtanut meitä. Poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden, hän antaa synnit anteeksi meille ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon,
sinun ja pyhän hengen kanssa, elää ja hallitsee aina ja ikuisesti. Ensimmäinen lukukappale on Jesajan kirjasta 33. Katso Sionia, meidän juhliemme kaupunkia. Sinun silmäsi saavat nähdä Jerusalemin, turvallisen eposijan. Teltan, jota ei pureta, ei siirretä. Sen vaarat eivät koskaan irtoa. Yksikään sen köysistä ei katkea. Meillä on siellä väkevä valtias, Herra. Meillä on jokien lähde ja leveät virrat. Niitä ei kulje soutuvallus, eikä ylitä kuljankaan kursi. Totisesti, Herra on tuomarimme. Hän johtaa meitä. Herra on valtiaamme. Herra on kuninkaamme. Hän pelastaa meitä.
missä oli kuninkaan virkamies, jonka poika oli sairaana. Kuultuaan Jeesuksen tulleen Juudeasta Galileaan, hän lähti Jeesuksen luo ja pyysi, että tämä tulisi parantamaan pojan, joka oli kuolemaisilla. Jeesus sanoi hänelle, te ette usko, ellette näe tunnustekoja ja ihmeitä. Mutta virkamies pyysi, Herra, tule ennen kuin poikani kuolee. Silloin Jeesus sanoi, mene kotiisi, poikasi elää. Mies uskoi, mitä Jeesus hänelle sanoi ja lähti. Jo kesken matkan tulivat hänen palvelijansa häntä vastaan ja kertoivat pojan parantuneen. Mies kysyi heiltä, mihin aikaan poika oli alkanut toipua, ja he sanoivat, eilen 7. tunnilla kuume hellitti. Silloin isä ymmärsi, että se oli tapahtunut juuri silloin, kun Jeesus sanoi hänelle, poikasi elää. Ja hän ja koko hänen talonsa väki uskoivat Jeesukseen. Aamen. Kuulimme jälleen yhden Jeesuksen parantamisihmeistä, joita täällä Raamatussa on paljon. Ja kuitenkin tässä tekstissä on oikeastaan kaksi keskeistä asiaa, jotka ovat myöskin uskonpuhdistuksen keskeisiä asioita. Ensiksikin Jeesus, millainen Jeesus Kristus on. Ja toiseksi usko, josta tässä myöskin puhutaan, tuon virkamiehen uskosta. Tässä nyt näkyy aluksi se, millainen Jeesus on, että hän voi tehdä tuollaisia tekoja, joita ihmiset eivät kyenneet tekemään. Se osoittaa sen, että hän oli Jumala. Hänellä oli sellaiset jumalalliset voimat käytössä, että hän kykeni parantamaan. Parantamaan ajallisia sairauksia. Vaikka ei nämä parantamiset olleet kuitenkaan se tärkein asia Jeesuksen elämässä, hän näillä ihmeillään halusi osoittaa, että hän on Jumalalta tullut ja halusi saada ihmiset uskomaan häneen. Nämä ihmeet tähtäsivät sanan uskomiseen. Eikä ollut vain kysymys siitä, että ajallinen, maallinen sairaus parannettiin, mutta hänellä oli valta antaa myöskin ei vain ajallinen elämä, mutta ikuinen elämä kaikille niille, jotka uskoivat. Hän antoi syntien anteeksi antamisen ja iankaikkisen elämän, niin kuin hän vieläkin tekee. Tulee tässä myöskin esille se, että hän voi auttaa paremmin kuin ihminen osaa toivoakaan. Kun tuo mies pyysi häntä avukseen tulemaan hänen kanssaan Kapernaumiin, hän oli toisessa kaupungissa, Kaanaan kaupungissa. Siinä olisi mennyt kauan aikaa, kun olisivat siirtyneet toiseen kaupunkiin kävelleet.
Se opettaa meitä myöskin rukouksesta, että Jumala voi auttaa. Vaikka yleensä rukouksen yhteydessä opetetaan kestävyyttä ja kärsivällisyyttä, niin kuin se siihen kuuluukin, mutta kuitenkin sanotaan Raamatussa myöskin niin, että Jumala tietää meidän tarpeemme ennen kuin me rukoilemmekaan ja hän auttaa pian. Toinen asia tässä tekstissä on tuon virkamiehen usko. Emme tiedä, mikä virkamies hän oli. Oliko hän sotilas vai siviili? Ja oliko hän pakana vai juutalainen? Mutta hän oli kuninkaan virkamies. Kuningas Herodes Agrippan palveluksessa. Nyt oltiin Kaanaan nimisessä kaupungissa. Siellä, missä Jeesus oli tehnyt ensimmäisen ihmetyönsä, muuttanut veden viiksi häissä. Ennen tätä tekstiä todetaan, että tässä tapahtui toinen ihmetteko. Kun tämä virkamies tulee Jeesuksen luokse apua pyytämään, niin tämä Jeesuksen vastaus kuulostaa vähän tylyltä. Te ette usko, ellette näe tunnustekoja ja ihmeitä. Miksi Jeesus tällä tavalla sanoi? Ja tällä miehellä ei ollut vielä varmaa sanaa. Hän oli tietoinen siitä ihmeestä, jonka Jeesus oli tehnyt. Hän tiesi, että Jeesus kykeni tekemään tällaisia ihmeitä. Ja sen perusteella hän tuli apua pyytämään. Mutta vaikka Jeesus tällä tavalla vastaa, niin hän ei kuitenkaan hellitä. Hänellä on suuri hätä. Hänellä on oma rakas lapsi sairaana ja jopa kuolemaisillaan korkeassa kuumeessa, joka siihen aikaan saattoi ja usein johtikin kuolemaan. Hän pyytää edelleen, Herra, tule ennen kuin poikani kuolee. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene kotiisi, poikasi elää. Silloin tuo mies sai varman sanan Jeesukselta ja sanotaan, että hän uskoi, mitä Jeesus hänelle sanoi. Nyt hänellä oli sana ja hän uskoi. Ja hän lähti kotiinsa, vaikka se ei tuntunut sopivan hänen järkeensä. Hän siltikin uskoi ja toimi niin kuin Jeesus käski hänen tehdä. Ja niin siinä sitten kävi, että matkalla jo palvelijat tulevat vastaan. Ennen kuin hän kotiinsa pääsee ja kertovat hänelle, että hänen poikansa on parantunut. Ja käy ilmi, että tämä parantuminen oli tapahtunut juuri silloin, kun hän oli puhunut Jeesuksen kanssa. Ja Jeesus oli hänelle sanonut, että sinun poikasi elää. Suuri ilo täytti hänen sydämensä ja kun hän menee kotiinsa, niin täällä todetaan, että hän ja koko hänen talonsa väki uskoivat Jeesukseen.
se, että hänen talonsa väki, johon kuuluu lapset ja palvelijat, perheineen, hekin uskoivat, se johtui siitä, että tuo mies ei pysynyt vaiti uskostaan, vaan hän puhui ja ylisti Jumalaa siellä kodissaan. Hän ylisti Jeesusta. Ja näin, niin kuin apostoli sanoi, että niin kuin minä uskon, niin minä myöskin puhun. Näin tämä uskon tunnustus tuli kauniisti esille hänen kotonaan uskon hedelmänä. Hän ei jäänyt vaiti. Ja kun hän puhui ja kertoi Jeesuksesta, niin siinä kävi niin onnellisesti, että koko hänen talonsa väki uskoi Jeesukseen. Kyllä me tänä päivänäkin voimme ajatella niin, että ei Jeesus tänäänkään ole ruumiillisesti läsnä meidän keskellämme. Mutta kuitenkin meillä on hänen sanansa. Niin kuin tuolla kuninkaan virkamiehellä oli Jumalan sana, Kristuksen sana, ja se riitti. Niin se riittää meillekin, että meillä on hänen sanansa. Se on voimakas sana, ja hänen armossaan on varaa, ja hänen veressään on voimaa, jotka tulevat tässä hänen sanassaan ilmi. Siinä on sellainen voima, että joka sen uskoo, hän saa syntinsä anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja hän saa myöskin iankaikkisen elämän osakseen jo tässä ajassa uskon kautta. Mutta kerran myöskin koettuna ja nähtynä todellisuutena. Näin väkevä on Jumalan sana, jossa Kristus on pyhän henkensä kautta läsnä. Aamen. Nouskaamme tunnustamaan yhteinen kristillinen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaa poikaa, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuolelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Ilmoitetaan, että tänään kello 18 on Anne Kaupin piano-konsertti seurakuntakodilla. Huomenna maanantaina kello 9 alkaen EU-ruuan jako seurakuntakodilla sisäänkäynti kirpputorin ovesta. Huomenna kello 10 on lähetyksen puuhapiiri seurakuntakodilla. Tiistaina kello 13.30 ehtoollishartaus Kontiomäen satamassa. Ja tiistaina kello 18 Raamattuluento seurakunta kodilla.
keskiviikkona kello 9 alkaen jälleen EU-ruuan jako seurakuntakodilla. Ja kello 13.30 hartaushetki kotokunnalla. Perjantaina kello 9.30 päiväkerho seurakuntakodilla. Kello 13.45 lapsikuoro seurakuntakodilla. Ja kello 18 kirkkokuoro seurakuntakodilla. Lauantaina kello 10 alkaen diakonian syysmyyjäiset seurakuntakodilla. Sinne toivotaan myytäviä tuotteita, käsitöitä, leivonnaisia, elonkorjuu tuotteita. Ja ensi sunnuntaina kello 10 on samaan maan palvelus kirkossa. Laura Kemppainen ja mukana on myöskin kirkkokuulo. Sitten tällainen ilmoitusta lähetyksen kirpputorin loppuun myynti jatkuu maanantaisin kello 10-12. Seuraavan viiden aikana kannetaan kolehti rakkauden ateria kirkko-oopperan toteutuksesta. Luterilaisen kulttuurisäätiön kautta.
että sinua isän maasta, sinua tasavallan presidenttiä, Sauli Niinistöä, hallitusta, eduskuntaa ja oikeuslaitosta. Anna päättäjille vastuun tuntoa, niin että he edistävät oikeudenmukaisuutta. Me rukoilemme sinua niiden ihmisten puolesta, jotka ovat joutuneet pommituksen uhreiksi Aleppossa. Ja rukoilemme myöskin Haidin hirmumyrskyn tuhoista kärsivien puolesta. Varjele myös maahamme sodalta ja onnettomuuksilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta. Siunaa kotejamme. Anna niihin anteeksi antavaa mieltä ja sinun eheyttävää läsnäoloasi. Ota vanhempia kantamaan vastuuta lapsistaan. Ohjaa lasten ja nuorten kasvua. Taivaallinen Isä, sanasi kehottaa meitä kantamaan toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Taivaallinen Isämme, me ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on voittanut synnin.